kakkos ruutu Saarela, kolmas ruutu Minirta, neljäs ruutu Saarine, viides ruutu Arma, kuudes ruutu Homi, seiska ruutu Silvennoinen, kasi ruutu Mäki, viisi ruutu Luopajärvi ja kymppi ruutu Otsavaara. Ja päivän ensimmäinen kuuma finaali. Seurataan tietysti, miten tämä kehkeytyy, mutta ennen kaikkea seurataan tuota Juhan autoa. Mutta jos tänne tulee nyt jotain semmoisia kivoja kaksintaisteluita, niin siellä on kuvataan aika niitä sitten. Tiimien jäsenten väliset tässäkin ja seuraan jäsenten väliset. Ja suoritetaan sitten lähetys. Torvella lähdetään liikenteeseen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ja sitten lähdettiin liikenteeseen. Korkina tulee tätä lähtisty. Ensimmäinen ylitys siellä Korilla. Hieman tykkää autoja. Pinnan työt Saarisen jättää. Kori vapaasti näköjään jää. Niin erilaisin luukku auki, kun Kari tulee sieltä kahden mukaan ajaa kaksi ja ylöspäin sitten Saarisa taas leveitä linjaa sieltä Aromaan tukkaan sisälle ja Kari jää pussiin. Eli siinä sieltä kaikko pysyy samana ja Viljynä nyt pitää paikka sitten. Siinä sitten Aroma on, no ei kyllä siinä kaikkien paikassa on pysynyt. Esimerkiksi siellä on paikoillaan. Ihan hyvästä letkasta tullaan vielä. Ja kyllä sieltä kärki kaksikko alkaa hieman erottumaan siellä. Valtertainen kärjestys Salmella sen. Toisena sitten tulee Niinivirta. Saarinen, Hovi, Aromaa, Turenainen, Luopajärvi ja Mäki. Ja se on täällä Otsavaarakin vielä. Tarkasti ajaa Valander. Tarjetta hieman vielä sisältä tuo. Korneri ja sitten vähänkään auto kahdella pyörällä, mutta pääsee takaisin ensimmäiseen. Kerti kaksikko menee taas Tanteri-yhdistä, nyt saa Salmella hyvin tuo Järjen Valaisella ja kirjoittaa tuon takalippuun lähtien pitkällä kerti kaksikko ihan peräkkäin. Lähdetään suoraan, katsotaan vähän kunto. Paljon sieltä löytyy potkua suoralla. Samaa vauhtia sieltä, että suurin piirtein tullaan. Sitten tulee taalemaan positiivisesti, että siis meistä siinä on Luopajärvi, Saarinen, Otsen, Vaara ja Läski. Ja kärkipaksikko menee sieltä takaisin taas. Katsotaan siinä, nyt tulee kyllä kummat ihan samaa vauhtia. Siellä siellä on Saarella suoremmat linjat, ajetaan vähän enemmän kattarin ylitte, se voi jossain paikassa olla ihan edusti, mutta jossain paikassa voi kohtautua, että sitä ei jää pomppaa liikaa. Katsotaan tuolla tukio ylitte, vähän sitten siellä tulee sillä lailla kummakin auto sieltä yli. Näitä takahyppyy siellä vähän löytyy Karin ja melkein ilmat korjaa, kun mennään letkuun, mennään ennen siihen lähtee, mutta nätin näköisesti tulee. Siinä on hieman eroa, katsotaan tuolla taaempana, sitten Hovin perässä on Silvennoinen ja Saarinen, siinä on hyvä taistelu. Niinivirta tulee siellä kolmantena ja Aromaa neljäntenä. Nyt kaksi minuuttia ajoissa jäljellä, se kärjestä ero itse asiassa kaksi sekuntia, Niinivirta 7,3. Karin perässä Aromaa sitten 3 sekuntia, Niinivirta perässä Hovin vielä 2 sekuntia. Aromaa perässä ja sitten loppupero siitä näkee silmällä taaksepäin. Sitten vähän Otsavaaralla ja lähti huonosti ja näki siitä tilanteen kuistaa. Miettii sen verran autosta pitkällä, että pystyy siinä kun Otsavaara joutuu odottaa, että auto perään rauhoittuu, niin näki saa siinä painettua ohitse ja sieltä ohitse tulee seuraavia putkia aikana ohitse. Järjestää kyllä eroa herättää ja siellä hetkäpäässä Valateri ottaa sitten Hovin kiinni kierroksella. Ajoaika on vielä minuutti 15 sekuntia. Ja
autoa. Aha, tuossa on muuten. Ei seuratakaan enää, vaan otetaan nää. Tappelijat. No kolmen auton kopla kyllä. Haa, du bättre men. Ja. Ja, ja. Ja, tota tää viimeinen. Kaikki kuulolla. Eli tosiaan viimeisen A-finaalin jälkeen on siinä puoli tuntia taukoa ja tää on Dashboard kilpailu. Ja? Ja siihen mennään tota alkuerätulosten perusteella. Eli A-finaalista 10 kuljettajaa, B-finaalista 3 kuljettajaa ja sitten C- ja D-finaalien paalupaikkamiehet. Tämä tosiaan alkuerätuloksen perusteella. Siisti. Tämä on hieno. Tämä pitää tulla. Varautukaa siihen, että yksi ajo on vielä viimeisen A-finaalin jälkeen ja siinä on tosiaan kolmelle parhaalle RCM lahjoittanut lahjakortit, eli siinä on ihan hieno homma. Ollaan kuulolla siihen.